mitäs meidän kokki? Meillähän on mennyt aika hienosti. Aika hienosti joo. Että ja vielä vähän, mihinkään mä kuvaan. Niin, tosi hieno viikonloppu, kun vettä sataakin, mutta... Joo, vai haittaa sinä. Teltasta aika hyvin Viltsu johtaa vielä tässä vaiheessa, ja Mariakin on ihan ehjällä ajolla tullut sieltä, että ihan tosi hienosti. Niin joo, joo. Ja sulle kiitokset taas ruokahuollosta. On se helppoa, kun on kokki erikseen. No, tänne on ollut vähän semmoisen niin mulla rauhallisempi päivä, vaan oli siinä eilen sitä touhua kuitenkin. No oli, sä touhusit muiden kanssa. Niin, mä touhusin muita autoja sitten. Esimerkiksi Hasti Mikon Pemariakin siinä niin, touhuttiin porukalla. Niin oli, joo. Niillä kävi vähän vaihe vivusto irti. Ja heti oikein. Huomio.
erikoiskokeet on suoritettu ja vielä 10 minuutin breikki ja sitten te käytte hakemaan saa vielä nuo palaakin. Mitä käytetään tai niin, kulutukset perään. Mutta torilla on niin kuin se maali. Eli tämä ei ole vielä päättynyt tähän, vaikka erikoiskokeet on ajettu. Joo, kyllä. Niin. Sinne pitää päästä vielä. Niin on. Maria meni tänne syömään. No niin. Se oli SM-ralli, oli vähän... Oli kova ralli. Eikö hyvä rallikateerinkin? On. Niin, vielä torilla käyntiä. Mä oon ihan hikimärkä. Tuossa tuntuu, että mä hikuaa silmää alukset ja kaikki. Ja häntä luu on kipienä, kun rytkyttänyt. Käytkö sä tänään vaan huomenna suihkus? Mä ajattelin, että heti kun saa nää ryysyt niin, pois. Vai kerkeekö tässä vielä vuorokausi vaihtua, no, kello niin. 9 illalla. Joo. Mutta oli mukavia pätkiä enimmäkseen. Muutamia semmosia, että siellä on varmaan taas Kärkkäisen autohuollolle semmonen pienimuotoinen pyörien suuntausoperatsuuni, mutta onneksi se ehkä onnistuneen. Ja sitten voi olla, että renkaisen enää painoja eikä runkoja, mutta se vähän hapuilee ja hyssyttelee, mutta niin muuten kyllä niin kuin liukkauteen nähden, niin kyllä. Tuli hyvä pioti. No joo, katsotaan. Saattaa vähän evästä kuvuolle, että tuleeko vielä jälkipuheita sen paremmin. Ollaanko me niinku valmiita menemään? Me saatte mennä. Voi, kiitos. Mihin sitten? Suoraan vaan? Siitä sitten tonne suoraan tuon täältä pois ensin tätä alueelta. No niin, Maria, se olisi nyt sitten maalikin nähty. Ja... Maali nähtiin ja se oli sama juontajamieskin oli siinä, mutta sille ei enää ollut mennyt mitään asiaa. Sanoit niin pitkä puheenvuoro sulla viimeksi, ettei se saanut sun vuoroa sen. Joo, se voi olla joo. Mutta ei mulla paljon pieleen mennyt, kun mä hänelle sanoin, että ei oikein jännittää itseäkin, että kuka on toiseksi viimeinen, niin kyllä me peräänpitäjiä oltiin. Tästä oikein. Ei se mitään. Meillä on eheä kilpailu ja se oli tavoitteena ja me oltiin ainoat naiset. Mä olin ainoat nainen, joka pääsi maaliin. Niin meidän luokassa. Meidän luokassa, joo. En tiedä, miten se siellä. Cecilialle ja Suville on käynyt. Ja suora. Me ollaan nyt tämmösen Seinäjoki Chai Chingillä täällä menossa. Että tältä näyttää Seinäjoen chiti näin sunnuntai-iltana. Lauantaita. Anteeksi, lauantaita. Partturi on sekaisin. No se on ollut koko päivän sekaisin. Voi myöntää sen. Joo, mutta vähän ehkä... Jäi nuo viime yöunet ja sitten on ollut aika, voi sanoa, aika työntäyteinen. Ja oikeelle. Viikonloppu. Mutta niin vaan se levittiin. Kyllä. Ei kai siinä. Ei. Sitten vielä, jos ei tule muita höpinöitä, niin iso kiitos katsojille. Ja kaikille kannustajille, tsemppaajille, valokuvaajille, järjestäjille, talakoolaisille. Ynnä muille luvanantajille ja hakijoille ja papereiden täyttelijöille. Ja hienoa, että saatiin tämmönen iso kilpailu ja todella pitkiä eekoita ja muuta. Seuraava. Elikkä tässä olisi parkfermejä, mutta parkfermejä ei koskenut meidän luokkaa, elikkä me saadaan ajaa. Joo, sinne tästä. On isot. Me saadaan ajaa tästä läpi. Isot miehet vaan sinne. Niin. Oikealle ja sitten heti vasemmalle. No niin. Elikkä tässä tämä oli. Ei muuta kuin kanava muuten tilaukseen ja painakaa kellon kuvaa, niin tulee ilmoitus, kun on uusi video. Ja... Kyllä. Ja oikein. Sitä rataa. Ja sitten heti taas... oikein. Joo, Maria ja Timo kiittää vuoden 2022 Pohjanmaan rallista. Oli hienoja. Pätkiä kumminkin. Tämä oli meille molemmille aika pitkä ja pisin ralli ja muutenkin. Ja EK-kilometri oli kumminkin ihan hurjat määrät täällä. Että. Oh. Niin. Mutta ei mitään. Kiitos.